Tervetuloa Perhokalassa Vantaanjoella Extra-jakson pariin. Ollaan tässä jaksossa nyt vähän poiketen tuosta Vantaanjoesta, niin ei olla Vantaanjoella varsinaisesti, vaan ollaan yhdellä Vantaanjoen merkittävimmistä sivuhaaroista, eli Keravanjoen varrella kalassa. Et vielä tarkemmin tässä Keravanjoen Jaakkolan pohjapadon patoaltaan, you name it, alueella. Keravanjoki nyt kuitenkin kuuluu tuohon Vantaanjoen vesistöön, niin siksi tää osa sitä Vantaanjoki-sarjaa. Miksi mä tulin tähän, niin tässä on ollut nyt tämmönen hellejakso, pidempi hellejakso, ja mä halusin kuitenkin jossain päästä vähän uittamaan perhoa. Kuitenkin sellaisessa paikassa, missä ei nyt hirveästi tulisi taimenkontakteja, ja tää on nyt sellainen valikoitu tästä läheltä. Ja toisekseen kuulin vähän faijalta tietoa, joka oli noin viikko sitten tässä koiraa ulkoiluttamassa, niin se oli nähnyt, että tähän oli istutettu kaloja. Ja silloin ei ollut ainakaan kukaan muu ollut siinä paikalla, niin on mahdollista, että niitä kaloja edelleen tossa on, jos ei se hirveästi ole päässyt huhu kiertämään tai kalat kauheasti levinnyt tältä alueelta. Mulla on nyt tässä molemmat kutossarjan setit viritteillä. Ajattelin lähteä lyhyemmällä vavalla taas heittää nymfiä ja sitten tuolla pidemmällä vavalla, johon mä laitan nyt tällä kertaa itse asiassa ton mun 7-luokkaisen setin kiinni, kun mulla ei toista kutossettiä on vielä viritettynä, niin katsotaan miten. Se pitäisi kyllä selvitä siitä ihan ok, ainakin tässä pienimuotoisessa kohteessa. Sillä heitetään sitten liitsiä. Mut joo, tää ei mikään ihan ykkösmesta oo todellakaan. Mä oon viimeksi tää käynyt varmaan 10, 11, 12-vuotiaana heittämässä vähän virveliä. Mutta ilmeisesti tänne ihan suht säännöllisesti istutetaan noita kirrejä, niin katsotaan nyt, tulisiko sieltä jotain. Toisekseenhan tuolla on ihan hyvä mahdollisuus isompiin särkikaloihin, tyyliin turpaan ja sellaiseen. Mutta pidemmittä alkulöpinoita lähdetään joen varteen. Tossa menee toi Lahden moottoritie ihan vieressä ja vähän melusampi paikka. Muutenkin aika vähän tämmönen urbaani mesta, että täällä jengi käy muuten vaan hengaa ja uittaa koiria. Tossa on kuitenkin tietoja vähän kalastuslaista. Ja itse asiassa tossakin lukee, että kalakortti.comista luvan saa lunastettua, mistä mäkin sen nyt on lunastanut ja saa mobiiliin. Lupahan on naurettavat 5 € vuorokausilupa, kausilupa 20, et ei oo kyllä hinnalla pilattu, että luvallahan saa ottaa kaksi lohikalaa vuorokaudessa, et siinä tulisi aika halpa kilohinta, että ehkä osakaskunnalle terveisiä, että mun mielestä voisi olla jopa tuplasti hintakin. Ei 10 olisi kyllä paha hinta, mutta en valita, aika halvalla pääsee. No tuutte kohta näkee, että ei tää toisaalta, tää on aika pienimuotoinen mesta ja varsinkin tällaisella matalalla vedellä, niin ei tässä nyt ihan hirveästi kalastettavaa ole. Et siinä mielessä se on ihan suhteessa toi lupahinta ton mestan ehkä tarjoaman kalastuksen kanssa. Mutta käydään nyt vähän uittaa. Katsotaan. Tosiaan viikko sitten oli Kaija nähnyt istutuksia, että katsotaan miten, onko tähän jäänyt kaloja. Mä en usko, että ihan hirveät kalastuspaineella on tää paikka. Voi toki olla sitten, jos se pääsee tieto niistä istutuksista leviämään, sit varmaan jengiä tulee enemmän. Mutta mä tulin nyt tälle aamuvarhaiseen, että sais rauhassa olla ja toivottavasti ei hirveästi mitään ylimääräistä pyöriää täälläkään nyt olis. Tossa olis toi ensimmäinen mesta, tommonen sulkupato. Ei mikään kauhean mielenkiintoinen, mutta heitetään varmaan tossakin pari heittoa. Mut siirrytään tohon ensimmäisen kosken varrelle kuitenkin nyt ensin tästä. Tää alue koostuu parista virtapaikasta. Sitten on tommoista seisovaa vettä, hitaasti virtaavaa vettä ja sitten on toi sulkupato. Nää on aika matalia nää koskikohat.
Varmaan noin niinku niska ja loppuliuku on nyt ne järkevämmät kohdat niistä kalastaa. En tiedä miten näkyy, mutta tuossa niskalla jättää joku kala selvästi niinku. Jättääkö se selkä tai pyrstö jättää koko ajan pientä virettä tuohon pintaan. Katsotaan mikä, saataisiko se ottamaan, että onko se mikä kala. Se ei välttämättä ihan maailman pieninkään. Oi, se on ihan iso kala. Se voisi olla kirre. Katsotaan. Mä ajattelin heittää nyt ensin kokeillaan ensin ton liitsillä ja sit heitetään nymfiä perään, jos ei tuu mitään. Mun veikkaus on, että se on kirre niistä istutuksista. Se voi olla myös joku iso särkikala tai se voi olla hauki. Mutta se tolleen ihan selvästi niinku mulahtelee tossa, niin se voisi olla kirre. Et siitä faijan näkemästä istutuksesta on nyt se viikko kulunut, et osa varmaan voi olla kalastettu, osa on hajonnut pitkin tätä aluetta ylemmäs alemmas jokea. Osa on varmasti jäänyt tähän paikalle. Nyt nähdään, että onko ne päässyt yhtään tuohon luonnon ruokavalioon kiinni. Valkoista liitsiä ajattelin ekana tarjota niin kuin aina. Katsotaan sitten nymfillä, jos tää ei kelpaa. Otetaan tästä parit testiheitot ennen kuin lähdetään tavoittelemaan niskan kalaa. Vähän et päästään sinuiksi setin kanssa. Katsotaan, onko tässä ketään. Tässä se vieläkin mövrii. Ihan hyvin tää kääntää tää 7-luokan siimankin. Onks tossa nyt useampikin sitten? Pitää vaan olla varovainen, ettei säikytetä sitä. Pystyy pikkasen kauhallaan nämä pahimmat. Lähdetään kokeilemaan. Aloitetaan vähän täältä ylempää ensin. Otetaan vähän ylimääräistä siimaa sisään. Tuli vähän liian. On se siinä vielä. Siellä on kaksikin, ainakin. 2 isompaa kalaa tuossa niskalla. Olisiko ne kirrejä vai mitä ne on? Katsotaan, saadaanko me selkoa tähän touhuun. Se tuli pikkasen liian lähelle tohon, missä se kala itse on. Oho. Okei. Onks tässä nyt niitä niinku useampikin? Nyt mä heitin vissiin jotain kalaa päin ja se pelästyi ja toi hyppäsi tossa. Tässä nyt saattaa olla niitä kirrejä ihan oikeesti montakin. Toisaalta ei se nyt oo mikään ihme, jos niitä on istutettu tähän nyt niinku viikko sitten 100 kappaletta ja
Jos kukaan ei sitä tiedä, niin tokihan niitä useampikin tähän jää sillä. Koitetaan saada ne iskeen. Kyllä ehkä näyttäisi, ettei ne nyt ihan innostu tästä. Nyt jää kyllä pinturisetti himaan, en tiedä. Voidaanhan me tietystikin testaa. Täytyy vaan vaihtaa liideri tosta yöstä. Kun laitoin kiinni kameran, niin joku kävi pyörähtää. Nyt pyörii tästä tosi paljon. Ehkä mä nyt vaan jatkan kuvausta. Kävi vähän koittaa tota pyrstöä. Kyllä tää saattaa toimia. Katsotaan nyt. Veikkaan, että täytyy vähän pompottaa tuolla. Ainakin näillä näkymin niin kalaa näyttäisi täällä olevan. Et ei tääkään nyt ihan sitten, jos niinku kalaa haluaa. Ainakin jos sattuu osuu toki tällä istutuksen jälkeen, niin tämäkin voi olla ihan varteutettava paikka. Et ehkä nyt viestinä muille, joilla helppo pääsy tähän Keravanjoelle on, niin tulkaa koittaa. Jos ei muuten, niin just tälleen ilta, aamu, kattoo, että onko tässä mitään elämää. Nääkin nyt pyörii tässä aika estoittaa, että voi tulla kattoo, että miten noita löytyy. Ja sit vasta ottaa tyyliin luvan. Tää kohta vaihtaa varmaan siihen nymfiin, jos ei ala kolisee. Joo, tossahan on itse asiassa toi yksi, mitä mä luulin, että se on joku roska, niin sehän oli kalan, siis evä, selkä. Tossa on ilmeisesti tosi matalaa, missä ne pyörii. Tossa noin, evä näkyy. Tossa on 3 kalaa tossa niskalla. Tossa hyppäs 1. Tässä on mahdollisesti 3–4 kalaa tässä ihan niskalla. Pitäis vaan saada ne ärsyt iskee. Ja sit toki myös heitettyä niin, ettei pelästyttäis niitä liikaa. Ei ihan helppoa. Katsotaan pääsemme vähän lähemmäs tässä. Tässä on tätä heinikkoa just vähän ikävästi. Nyt tulee ainakin tuo yhden edestä ihan suoraan. Innostuuko ainakin se karkas? Lähtikö seuraa? Ei, se jäi sinne möllöttää. Ei nyt näytä hyvältä tämän valkoisen liitsin osalta. Sehän voi olla, että noin täysin passiivisella päällä. Nyt mä heitin toista päin. En tiedä, ottiko se, tavoitteliko se vai lähtikö se vaan liikkumaan siitä samaan aikaan. Mahdollisesti mun häiritsemänä. Vaikea saada puhdasta heittoa. Mulla että heitetään vielä ihan pari heittoa ja no ne nyt
säikkyy tätä enemmän. Vaihdetaan siihen nymfi. No niin, nyt meillä on nymfiä kiinni tuolla. Ilman painoa vedetään ihan tossa pinnassa. Sehän voi olla, että vaikka nyt kaloja tossa nyt useampi on, niin tästä voi tulla ihan munat pataan reissu. Jos tää on vaan yksinkertaisesti liian lämmintä tää vesi. Mut toisaalta mun mielestä mä sain yhden pyörähtää tossa perässä. Et ne vois ehkä saada ärsytettyä jollain iskemään. Heitetään parit heitot taas tonne puolelle ensin. Tuli ankkoja kaveriksi. Sorsia. Jos se nyt äsken vielä oli epäselvää, että noi kirrejä on, niin nyt se ei enää oo. Tossa kävi pyörähtämässä hitaasti pinnassa. Mä näin sen aivan selvästi, että se oli kirre. Katsotaas nyt, jos täällä nymfillä sais ottamaan. Niitä nyt ainakin 4 tässä. Tossa on 3 ja tuolla kävi taas 1. Tuolta tuli 5. Surffaa ihan huolella niskaa. Vittu kyllä koko ajan. Kokeilin pari eri nymfiä. Ei maistunut. Kokeillaan nyt mustaa liitsiä. Sit koitetaan punaista, jos ei tääkään. Tai oranssi. Nyt mennään ihan ärsytyslinjalla ja yritetään saada uitettua ihan niin, että turvaa eteensä. Koitetaan tästä muurin yläpuolelta, jos saatais vähän parempi heittolinja. Tosta on vähän hito vaikea heittää. Katsotaan miten tää ui. Paha kun toi on varjo. Aurinko paistaa nyt mun takaan, se heittää varjon tohon pikkasen ikävästi. En toki halua vetää lippaskakea täällä. Taas pystytään me näistä asetelmista heittämään. Tää kala ei suoraan tuossa näy. Tossa on se kala, joka mulla äsken oli kiinni. Se oli aika hyvä kokonen. Tuli vähän yllättäen. No. Nyt on tässä enemmän. Se ei ihan pieni kirre edes ollut. Kun mä myöhästyin tosta vastaiskusta nyt täydellisesti. Se tuo näkyy yksi. Saattaa jopa näkyä teille aika hyvin kanssa. Koitetaan saada sille tarjottua. Vähän hankalassa paikassa on tuolla. Nyt se lähti menee. Sieltä vaan entistä hankalampaa paikkaa.
pyörähtää. Tossa näkyy kans yksi. Katsotaan saadaanko ne iskee. Nyt tulee ihan hyvässä linjassa. Ei ne nyt ihan hirveän kiinnostuneita oo. Kyllä pitää varmaan saada ihan suun eteen uitettua. Sais ärsytettyä. Ei. Hankalaa touhua. Mä paljon mieluummin kalastaisin semmosia näkymättömissä olevia aktiivisia kaloja kuin näitä tämmösiä möllöttäviä näkyviä kaloja, mutta nyt kun niitä on tässä, niin en mä nyt osaa olla niitä kalastamaan. Tää menee vaan tällaisessa hiitoon liirikinnästi. Pitää saada ihan suun eteen. Musta se tainiovirralla kanssa se yksi kala taimen, niin mä näin sen ja mun piti saada se liitsi aivan sen suu edestä menee, niin sit se en tiedä onks tää enää perhokalastusta, mutta koitetaan. Sais nyt vielä yhden ottaa, se yksi otti kyllä vissiin ihan. Nyt otti jo. Onks tää pienhauki? Oh. Joo. No ainakin joku kala. Hyvä menis nyt poikki. Hauki sieltä tuli. Vaihdetaan nyt vielä vähän tämmöseen ärsyttävämpään. Nyt alkaa vaan olemaan akku aika loppu tästä, niin pitää ottaa lyhyitä pätkiä. On kiinni. No niin, tulihan se kala sieltä. Akku on niin hiton vähissä, että se pätkii koko aika, niin ei saanut koko väsytystä. Jes, tuotiin kalaa tähän autolle ja otettiin samalla uudet akut, kun ne loppu tossa. Niin mennään vielä kattoo tossa, jos sieltä löytyisi toinen. Jes, tullaan tässä välissä testaa toi toinen koski. Mennään sinne, katsotaan mikä siellä on meininki. Joo. Tässä olisi tää toinen koski. Ei oo kovin kummonen tämäkään. Heitetään pari heittoa, katsotaan onko tässä mitään. Heitetään tästä nymfillä. Katsotaan mikä täällä on meininki. Onko täällä mitään? Onks ihan kiva joku isompi särkikalakin saada. Veikkaan, että tää nymfi voi olla kyllä, tai onkin varmasti parempi siihen touhuun. Tietty miksei ne tommosen leechinkin vois ottaa, mutta aika epätodennäköisempi. Näköinen kohta, mutta ei tule ketään tukistamaan. Katsotaan onko tässä loppuliukussa ketään. Tää nyt voisi potentiaalisesti olla sitten semmonen missä niitä särkikalojakin olisi. Luulis niiden nymfiä ottava.
ketään innokasta. No, ei siinä. Mennään takas sinne ekaa paikkaa kattoo, olisiko ne kirret vähän innokkaammalla päällä. Heitetään tässä vielä pari heittoa, katsotaan jos noin muut kalat innostuis ottaa ärsytettynä. No tossa on heti yksi naama edessä. Ja se on hänessä. Nyt se taisi jäädä kyllä ulkoakin. Joo, se jäi ulkoakin. Jos mä saan tää ylös, tää täytyy vapauttaa. Saada tää haavilla. Jos yrittää saada se nyt tänne, niin se ei repeydy turhaan. On kyllä aika kookkaita kaloja. Sekin on ihan hyvä sen näkö. Se on tosi hyvä kuntoinen kala. Harmi, että se nyt jäi tosta rasvaevästä kiinni. Mites muut? Muut ihan jees. Päästetään takaisin. Rokastettua kalaa, niin sais ottaa niin. Ihan nätti. Näyttävän pulleen. Katsotaan, jos saatais vielä kolmas kala ihan niinku suusta kiinni. Tuo oli kyllä hyvä kuntoinen kala, se olisi ollut ihan kiva ottaa. Sillä minkä mä otin ylös oli muutama vanhempi joku arpi. Ei ollut ihan noin hyvä kuntoinen. Tuossa oli yksi kaveri kalassa tuossa padon luona, katsotaan tai sen sulun. Katsotaan tuleeko se tänne. Vois tietty vinkkaa, että kaloja on. Eihän nää tämmöiset lämpimät aurinkoiset päivät nyt mitään kauhean kummosia syöntipäiviä oo, mutta ja just ärsytettynä on mahdollista. Ilta olisi varmaan parempi. Aamut nyt on vaan tällä hetkellä mulla parempia aikoja toteuttaa. Tässä on taas yksi. Saadaanko me se ärsytettyä? Mitenkään hirveä kiinnostunut tämäkään, pitää yrittää saada ihan naama eteen. Just oli kiinni. Nyt just sain ihan uitettua naaman eteen ja sit se nappasi, mutta pääsi irti. Toi just tossa.
sekin on ollut koki. Jumalauta. No se pääsi irti. Se painaa. Tultiin tähän virran puolelle katsomaan yhtään aktiivisempia kaloja jossain montussa, jos tässä nyt mitään monttuja on. Tää tuuli ei vielä auta kyllä yhtään asiaa. Ihan hyvän näköinen tää loppuliuku tässä. Luulisin, että niitä nyt olisi tässäkin. Että nyt olisi vaan kaikki parveutunut möllöttämään tuohon niskalle. Tässä on nyt yksi, se varmaan näkyy tuota. Ihan saanut. Pitää saada suuhun uitettua. Aika hullua tällä lailla jaloista kalastumista, mutta kokeillaan nyt tällaistakin. Tässä on ihan mielenkiintoista katsoa, miten nuo nyt reagoi. No se ajautuu nyt tonne kovempaa virtaa. Katsotaan miten se siitä. No se puskee itsensä takas. Harvemmin tällaista kirjolohen näkökalastusta pääsee missään muualla kuin jossain lohilannella kalastamaan. Kieltämättä nämä olosuhteet on hyvin lohilampiset tällä hetkellä. Onko se kivempi noista virroista kalastaa niin, että se kala iskee sieltä eikä tällaista sinne naaman eteen syöttämistä. Taas huutoa kiinni. Otetaanpa saada täältä. Tuppas tänne. No niin, no se irto sitten. Moneskohan toi oli? 4. tai 5. Tai jotain sellaista. Huomaa, että
Ei ole varmaan kovin montaa kalastajaa käynyt sen istutuksen jälkeen. Niitä on monta. Jännä, että ne on pakkautunut tähän. Tai tietää, mä nyt on kauheasti noista muista paikoista kalastanut. Tässä niitä nyt ainakin selvästi on. Tuolla on taas yksi. Nyt otti yksi tuolta. Nyt on paha, kun se meni tonne. Mitä se nyt tänne? On kookkaita kaloja. Nää ei oo ihan mikään pikkuistutus koko. Vähän reilumman kokosta. Hyvä kala kanssa. Otamme hänet. Sitten onkin 2 kiintiö täysi. Voidaan lopettaa päivä. 2 kalan kiintiön jälkeen täytyy lopettaa kaikenlainen kalastus täällä. Ollaan ihan tyytyväisiä tähän. Tommoi kala. Joo, tähän voisi varmaan vetää jotain summa summarumia. 2 kalaa. 2 kalan kiintiö täällä ja 2 kalaa tuli 3 tuntiin. Lopputulos on aika hyvä. Toki ihan istutusten jälkeen, okei, mä annoin kyllä se yli viikon aikaa tossa. Siinä on 2 kalaa, ihan hyvän kokoista kalaa. Ja lopputulos on hyvä, mutta ei ehkä ihan sillä kauneinta kalastusta, mitä nyt voi olla. Oli vähän tollasta ongintaa, melkein hakua. Piti ihan saada naamaa edestä. Toi viimeinen kala nyt, se meni naamaa edestä ja se iski siihen sentään. Jos alueella pyörii ja tänne on mahdollista päästä, niin voi ainakin tulla katsoa mikä täällä on meininki. Ja ei tää niinku paras kalastuksellisesti kivoin paikka on, mutta tosiaan kaloja on, kalastuspaine alkaa olemaan tuo, että täällä on parhaimmillaan täällä on noita kaloja ilmeisesti paljon. Ja nyt mä tiesin tästä istutuksesta, niin mä tulin katsoa mikä täällä on tilanne ja kalojahan oli ja edelleen niitä on siellä paljon. Mutta tämmönen mesta. Pistä kommenttia, jos on jotain kommentoitavaa, tykkää jos tykkäsit. Jos oot uusi kanavalla, niin harkitse tilausta. Ei muuta kuin ensi video.